moi! Te olette tilannut tänne juhlaviihden mäntyset teidän pihalle. Mitäs täällä on niin kuin tapahtumassa? Kukaan ei tiedä! Kukaan ei tiedä! Kukaan ei tiedä. Jotain yllättävää ja hurjaa. Eli yllätys lapsille. Pihalle on tulossa siis Pomppulinna. Tästä tulee hauska yllätys lapsille. Kuinka monta lasta sulla on? 5. Nyt lähtee juhlat! Minä luulen, että te haluatte elämänne juhlat. Prinsessojahan ryöstetään yleensä kaikissa saduissa. Niin minä olen juuri joudun vähän ryössyksi, jolloin minä miekkata taistelin juuri äsken. Fuera canta shaka! Ha! Hyvä! Voimaa! Ja sitten takaisin juhliin. Valmiit. 3 kultaista avainta pitää löytää. Ulkona siellä on aarteita. Kultaisia avaimia. Missä niitä voi olla? Missä niitä voi olla? Ja löysitkö sä? Hyvä! Missä se oli? Mä uskon, että tää avaa hyvän hetken lapsille ilman ruutua. Hyvällä hintalaatusuhteella. Jatketaan meille koko päivän. Saanko jäädä? Tää. Yes! Ja sinulla on kyllä sellainen kauneuden supervoima. Mä näen sen sinusta. Se tarkoittaa sitä, että ihmisillä on tosi hyvä olla sinulla. Minkä supervoima? Olisiko miekkailu sun supervoima? Kyllä. Ja tiedätkö, kun se on oikeasti sun supervoima? Miekkailu supervoima. Sinä olet terävä eli fiksu. Mikä supervoima miekkaa? Sinäkin haluaisit. Nyt sinulla on jo 3 supervoimaa, mutta voi niitä keksiä enemmän. Miltä juhlat vaikuttaa? Kivoilta. Jee. Onko sulla mitään kokemusta tällaisista pihajuhlista ennen? Ensimmäinen kerta. Maista hattara ja kerro, onko se sun mielestä hyvä? Joo. Hyvä. Jee.